Näyttääkö sun CV täältä vähän tyhjältä? Ei mitään hätää. Tässä on 5 vinkkiä, jos sulla ei vielä ole työkokemusta. Vinkki numero 1. Näytä omaa motivaatiota. Lyhyt profiiliteksti alkuun, että miksi haet tätä työpaikkaa ja mitä haluat oppia. Vinkki numero 2. Nosta esiin omia opintojasi. On ne sitten koulussa käytyjä kursseja, erilaisia muita opintoja, mistä voisi olla tässä työtehtävässä hyötyä, mihinkä olet muuten räätälöinyt se oman CV. Vinkki numero 3. Lisää tietoa, jos olet tehnyt vaikka vapaaehtoistyötä. Korosta taitoja, vaikka ne eivät olisikaan ammatillisia. Ne voi olla digitaitoja, tiimityötä, kielitaitoa tai vaikka jos olet sosiaalisesti jotenkin todella lahjakas, niin pistä ihmeessä se myös CV. Yksinkertainen rakenne. Ei turhaa täytettä, siisti ulkoasu, sillä pääsee todella pitkälle. CV ei ole lista pelkästään aiemmista työtehtävistä. Se on tarina sinusta. Aloita rohkeasti. Meistä jokainen on ottanut ensimmäisen askeleen joskus.